esimerkiksi ajatella tikapuitten osalta on se, että me hypätään, meille tulee aina pieni korjaus. Painopiste pysyy koko aika keskellä, vaikka meillä jalka tekee liikettä eri suuntaan. Se voi tulla sama eteenpäin, se voi tulla takaperin, se voi tulla sivuttaan. Se voi tulla vaikka koko aika painopiste pitäisi periaatteessa pysyä niin kuin keskellä. Kokeilkaa vaan, tässä on muutamat töpset ja muutamat, jos haluaa. Eli sivuttain niin, että takajalka edellä, pieni palautus. Ja hyppy ei ole niin, että sä menet lattian läpi, vaan mitä nopeampi, kevyempi kosketus sieltä ylöspäin, niin se parempi. Keveys, hyvä rytmi, mun mielestä tärkeämpi kuin se, että sä teet niinku 100 lasista täysin. Suorituspaineet sieltä päkiällä. Joo, päkiällä just noin. Keveys. Toki jos siitä onnistuu, niin ehkä voi vähän ottaa niinku rauhallisemmin. No, mikä näistä soveltuu ihan 5-vuotiaalle, mikä on sitten 10-vuotiaan kamaa, niin sitten täytyy vähän ryhmäkin mukaan.